Moikka moi! Se olisi nyt taas sitten maanantai, eli syysloman jälkeinen maanantai, niin voi aloittaa ihan puhtaalta pöydältä taas kaikki painonhallintahommat. Puhutaan nyt painonhallinnasta ja elämäntavasta, terveellisestä elämäntavasta. Ja on hyvä muistaa massakaudellakin, että reeniä vaan, koska joskushan ne läskit sit sulatellaan ja sieltä niinku tulee esiin niinku sit kaikki ne ihanat lihakset, joita siunaantuu. Ja mä oon nyt sitten ottanut ihan uuden luvun tässä hommassa ja aloittanut kotitreenillä. Eli mulla on tässä nyt siis Fit-lehti. Ja mä tein tässä jo semmosen kevyen Fit-lehden timmit käsivarret reenin. Eli mä kannoin siis tähän tämän käsipainon. Ja se tuntuu oikeasti tosi painavalta. Tää on ihan 5 kiloa. Ja nyt kun mä oon tehnyt tämän treenin ja mulla on vähän hiki, niin mä näyttäisin vielä sellaisen tosi hyvän kotona tehtävän palautusjuoman. Eli näppärä palautusjuttuhan on sellainen smoothie. Ja mullakin on sitä varten ostettu tällainen smoothie-kone. Tää on todella kätevä ja tässä on nyt, ette ehkä uskois, mutta oon tänne laittanut siis banaania, mustikkakeittoa, luonnonjogurttia ja sit leseitä. Tää on ihan sairaan kätevä, jos haluaa semmosen hyvän palautusjuoman. Ei vaan oo paino alkanut putoa. Niin ahistaahan se ihan sutena. Oikeesti. Ei tosta tuu mitään. Mä perun ton Fit-lehdenkin.